This is bad for Russian tourists. This is bad for the Russian who love Finland. We understand Ukrainians. Some Russians don't like this war. Not all Russians are for Putin. And the government and all people must understand this. But we can't do something. Tehtävä valinta ja tällähän käydään nyt vilkaista keskustelua niin kuin koko Suomessa tästä viisumivapauksista. Ja toki on niin, että jos venäläisiä turisteja ei täällä käy, niin siitä tulee tulonmenetyksiä yrittäjille. Ja se on ikävä asia, mutta se nähdään kuitenkin niin olennaisen tärkeänä asiana, että itsenäisen maahan ei hyökätä ja sodassa kuolee ihmisiä. Ja ne on niin paljon isompia arvoja. Olemme vahvasti tässä Ukraina tukena.